Niin. Ja vettä tuhnua ja nyt pitäis koittaa tuota järkälettä, että mitä se sanoo, siinä on tollanen risu kyllä, että siinä on justiin puolisen metriä, ehkä vähän ylitte, että riittääkö tuo laippa siihen läpitte, niin kuin kertasahauksella, että täytyy yrittää johonkin sitä testata, vaikka tuolla puulla nyt voisi olla muutakin käyttöä kuin tohon, mutta katsotaan nyt, miten tuon järkäleen kanssa uskaltaa pelleillä, että kuinka äijän käy, tuleeko se kelkan niskaa taaksepäin vai miten. Thank you.
edes tyhjäkään. Kiilat vähän väärässä asennossa, että ei mitenkään niin yllättävän painava saha silleen niin kuin karsintaakin, mut oli vaan niin pientä oksaa siellä, että ois voinut olla. Tai onkin pienempi saha tuolla tarakalla, että yletty se läpitte kuitenkin 20 laippa. Perkele, tää tulee. No eihän tää nyt näin vaikeeta voi olla. Kiilojen laittaminen, jumalauta. Tähän säkkiin. Tänä päivänä näyttää taas oleva jo heti aamusta.
hankalaa. No voi jumala. Joo. Et ei se 10 kilon paino tuntunut niin hurjalta. Kuitenkaan, että kyllä sillä karsiatkin pystyy. Et ei kannata noin pieniä oksia käydä ton kokoisen sahalla pätkimään, niin ihan turhaa, niin siihen pelaa pienempikin, että vaikka koitetaan tuolla metsurilla sit, että mikä se oli, onko se ees 1,5 metriä. Siis kun moni aina ihmettelee varmaan myös, miksi on toinen mitta mukaan, onhan se 1,5-metrinen justiin. Justiin. Ja näköjään uusen kuntoinen, että hyvä, että kaasin se. Mutta juu, totellakin. Kyllä se näköjään, toivottavasti on sen verran valo, että pelittää tuohon karsinta hommaakin. Ei toi sit taas tuolla puun sisällä, niin toi voima tuntunut mitenkään niin hurjalta, että siinä olisi kauhiasti sitä menoa, niin. Mut kyllä aika vaivattavasti kuitenkin tuntui, että olisi mennyt tuollain 1,5-metrinen poikki, että olisihan se mennyt pienemmällä kisahalla. Että nyt ei laippaa ei ollut mahdollista valitettavasti saa 25 tuumain. Ei ollut, tai laippoja oli, mutta sit ei ollut taas ketjuja. Jos olisi ollut toinen merkki, mihin niitä olisi ottanut. No, en sano sitä toista merkkiä, sitä valtamerkkiä, niin siihenpä taas olisi löytynytkin. Nyt löytyi määrätön pituista laippaa, mutta eipä löytynyt määrätön pituista ketjua sit siihen. Siihen laippaa, minkä olisi halunnut, että täytyy päätyä nyt vähän lyhkäsempään. Ja luulepa, että sillä nyt pärjää, että ihan näin ensi tuntumalta, niin voisin sanoa, että tämän kokoinenkin järkele jo, niin sanotaan nyt tällaisella sanalla se, niin tää on monelle isännälle, niin jos tällaista haaveilisi, niin jos ei ole tällainen harrastelija, niin voisin sanoa, että melko turha peli, että tuntui vähän tossa jo heti kun sit alkaa tarjoa tonne puun kupeeseen ja tekee sillä katkontaa, että pienemmälläkin teholla menisi tollain puu poikki. Täältä on lähtevä viemään ainakin toiset vehkeet pois ja otettava metsuri sen jälkeen ja katseltava sillä tuo loppukarsinta. Että sinne ylettyy jo 16 laippa kiinni. Pääsee menee sillä. Mut saatana, nyt piti ruveta sataa vettä. Mutta tällaista tällä kertaa, siinä on nyt ensiajo Holmformella, että miten se nyt siihen meni, että vaikka olikin noin pien puu valitettavasti, että isompaa ei ollut tarjolla, että olisihan tuossa ollut, mutta ei ihan raaski sitä ottaa pelkästään tällaisen videon tekoon, mutta toi meni ihan aiheeseen polttopuuksi, että se on taas tällä kertaa muun kuin metsurin kuviin. Se on morjes. No niin, ja tehdään vähän loppuyhteenveto, että ei sieltä täytyy lähteä pois. Sieltä tulee vettä, että ei siellä viitti tälleen talviaikaakaan niin kastella ittiä, että täytyy pakata rynteet, kapsäkkiä, lähtee helvettiin sieltä, että
Vaikkei tässä nyt koettaa, että olette näistä videoista huomannut, että ei ole ihan niin kuin kaikki muumit Laaksossa, mutta kuitenkin, että ei toi saatana vittin vesisateessa käydä pelaamaan, että ei ton puun kanssa niin kiire ole, että kunhan se nyt sai nurin ja pari pätkää siitä ja pääs kokeiltuu tuota sahaketta, että miten se sinne menee, niin mut yksi se mitä näyttää olevan, että kyllä bensiini kelpaa aika hyvin, niin että tuossakin montas pätkää siitä, tuliko sitä 3 pätkää vai mitä, niin vielä yli puoli tankillista meni, että hurahti, että melkein litran tankki, että siinä olisi jollain päässyt vähän halvemmalla, mut nyt täytyy vähän nostella vehkeitä syrjää ja odotella, että tulisi vähän puhtaampaa keliin. Kahtellaan sitten, kun saadaan pitempää laippaa, jos löytää isompaa puuta. Että, mutta tuo nyt tuli kuitenkin jo testattua tuolla, että se nyt ihan kivasti meni, eikä tosiaan se paino ainakaan noin pienessä hommassa vielä häirinnyt yhtään mitään. Mutta sinne latvaahan nyt ei ole mitään järkeä lähteä noin isolla sahalla enää, että ottaa pienemmän sitä varten. Niin. Mutta silleen. Että voin ehkä linkata tähän samaa pätkää yhden videon, että ketä tuota ulkomailta noiden videoita tuli katsottua pitkään aikaa, niin voisin linkata sen siihen loppuun, että mitä kaikkea voi tapahtua, vaikka kuinka ollaan niitä ammattilaisia tehty sitä mettätyötä kuinka helvetin kauan ja niin tällaisen voi laittaa siihen loppuun, että tuli vuositolkulla katseltua varmaan niitä pätkiä. Että. Mutta taas on tämä ihmisen paras ystävä tuossa vieressä ja oottelemassa, että pääsisikö sisälle. Sitten Holtsikan tunnelmiin. Se on morjes.